Pastahan on semmoinen, että se ei voi ikinä epäonnistua. Tai siis tokihan se voi monellakin eri tapaa epäonnistua, varsinkin jos minä olen laittamassa. Mutta noin niin kuin lähtökohtaisesti. Näin me lämmitettiin nämä pyöriköt, me vedetään tänne kuule tää soosendaali ja sitten meillä on tää tuore pasta, joka me keitettiin. Mulla on jotenkin semmoinen niin kuin olo, että mä haluaisin niin kuin vapauttaa suomalaiset naiset sieltä keittiön ikeestä. Kun ne voi oikeasti vaan niin kuin lämmittää ne asiat. Ei siellä tarvii viettää koko päivää. Sitten on aikaa esimerkiksi niin kuin paljon enemmän Facebookkailla ja mitä niin kuin pippuria kuule päälle näin ja sitten mä kannan nää tonne pöytään. Millä ihmeellä saa muuten ihminen 4 lautasta plus haarukat otettu. Mä jätän ton yhden, mies saa hakea itse.